Tervehdys YouTube, nyt hitsataan. Tossa on toi vanha, mitä viimeksi tehtiin. Nyt me tehdään siihen alapuolelle semmonen isompi räkki, johon sitten tulee noita etupään päätteitä ja sulakepesiä ja cable managementia ja niin poispäin. Ja tässä jaksossa koitetaan saada aikaiseksi. Ehkä saada jopa se hitsattua tuohon läjään, mutta tehdään nyt ainakin toi alusta ja siihen toi poikkipuu ja sitten noi välit siihen, kun siihen tulee sitten ne päätteet kiinni, niin täytyy katsoa tietyn pituisiksi ne välit. Ei muuta, ruvetaan hitsailemaan!
No niin, päästiin näin pitkälle. Mä löin vähän tähän läjää jo, että idea säilyy. Eli nyt tehtiin tää alaosuus ja sitten tuli ensimmäinen kerros ja toinen kerros tehtiin sitten aikaisemmin. Ja tänne siis tulee nää SS4A tänne alas. Tähän tulee yksi M5. Mahtuus on tuosta 70 senttiä pitkä. Ja toinen tonne. Täältä saadaan kaapelit. Sitten kun se tulee täältä näin, niin ne saadaan täältä näppärästi suoraan tonne. Kaapelit saa näppärästi vedettyä. Ja tähän jää tilaa sitten vaikka laittaa kiskoa tai sulakkeet tähän tai jotain. Mitä sitten ikinä keksiikin tai vetää vaikka vanerin vaan päälle. Ja tai tästä sitten kiinni auton koriin. Aika paljon oli ongelmia. Täällä oli semmosia kohtia, että ei ollut ihan mennyt noi saumat kunnolla, niin joutui tekemään aika ison gapin, joku 5 milliä joutui hitsaamaan semmoista röpökakkaa sinne, että sai sen kiinni. No, ei kai siinä. Kyllähän se sitten varmaan pitää. Ja täytyy siis jossakin vaiheessa sitten vielä putsata nämä kaikki. Täytyy ostaa semmonen lamellilaikka, niin saa sillä sitten putsattua. So far, so good. Katoin tonne vahvistimelle sopivan kokoiset, että saadaan noin SS4A. Ja näitä kanssa mä oon nyt vaan miettinyt, että millain mä enää teen. Elikkä teeks mä niin iso reiä tähän päälle, että mä upotan sen niinku suurin piirtein noin siihen. Joku mutteri siinä täytyy laittaa silleen, että se tulee vähän yläpuolelle. Että se on niinku täällä putken sisällä tämä. Kun jos mä teen se sillain, mä saan ylös tehtyä, mutta en alas, koska tästä on hankala porata. Olisi pitänyt tehdä jo aikaisemmin. Vai teekö mä sitä, että mä teen alapuolelle isomman reiän siten, että tää menee tohon pintaan, että se nousee ja vahvistin nousee sitten ton verran. En tiedä vielä. Saas katsoa, mitä keksitään. Luultavasti vaan hitsailen kaiken kasaan ja putsailen ja hitsailen ja maalaan. Ja sit kun mulla vahvistimet ja kaikki valmiina, niin sit mä rupean ongelmoimaan, millain mä näitä käytän. Jos käy oikein huono tuuri, niin saattaa olla, en mä kyllä näitä pois jätä. Tai sitten laitan ainoastaan tänne, että tää menee koriin kiinni. Tää on jäykkä tää koko rakennelma, mutta sitten kun se on korissa kiinni, niin se on näillä tärinäkumeilla. No, en tiedä vielä. Kyllä se siitä. Tykkäsit, dislikeasit, tykönä ja kommentoi, mitä mieltä oot. Tuleeko suttua vai sekundaa?